Moikka moi. Semmoinen asia tuli tuossa mieleen, kun oli puhetta tuosta joskus, kun tapahtui jossain Venäjällä semmoinen tämmöinen teatterijuttu, isku. Ja siinä käsittääkseni käsiteltiin tätä asiaa, mistä mä teen tämmöisen nyt vaan varoitusvideon kaikille. Että karfentanyyli, se norsun nukutusaine, taisi olla se, mitä käytettiin siinä. Ja Jenkeissä ja ilmeisesti Briteissä on ollut tosi paljon just fentanyylillä. Onko se joku tutkariversio tuosta fentanyylistä? Ja ilmeisesti karfentanyylilläkin jatkettuja telaketjuja, eli 2 mg nopeita sanakseja. Ja niitähän just on vaikka missä muodossa ollut liikenteessä. Ja mitä on epäilty, että nämä fentanyylit, mitä on ollut monissakin paikoissa, olisi ollut juurikin furanylfentanyyliä ja mitä näitä on. Mä en tiedä muita noita. Niitä on tullut niin hirveästi, nimittäin ne on todella vaarallisia. Sitten tämä karfentanyyli, jopa sen käsittely, jos pussin läpi kosketat sitä, tai ihan, mä en ole ihan varma tuosta, mutta se käsittely, että jos sulla menee sitä ihan vähän sormelle, sekin voi, tai todennäköisesti tappaa sut. Siinä nimittäin ne annoskoot on siinä, oliko ne 10 000 kertaa isommat, mitä tavallisessa fentanyylissä? Kyllä ne taisi olla 10 000 kertaa, vai 1 000 kertaa. Kuitenkin tosi monta kertaa isompia, eikö pienempiä annoksia. Tai siis, se on helvetin vaarallinen aine. Että jos tulee vastaan minkään sortin fenttistä, eli fentanyyliä, niin mä jättäisin tosiaan välistä. Ja enkä mä suosittele edelleenkään käyttämään mitään päihteitä. Mutta varsinkin itsestään se fentanyylikin on jo niin tappavan vaarallista, ja jos ei tiedä mitä tekee varsinkin, niin sitten joku tuommoinen norsunnukutusaine, eli karfentanyyli, niin mulla on tutun tuttuja, jotka on siihen kuollut, jos tarinat pitää paikkansa, ja sitä on ollut liikkeellä Suomessakin erittäin paljon. Niin kuin Iltalehdessäkin oli sama, jo tämä sama, mutta mulla on pitänyt jo aikoja sitten tehdä tästä tämmönen varoitusvideo. Toivottavasti otatte tämän tosissaan, että varsinkin niin kuin, kun koskaan ei voi tietää. On ollut kaiken maailman nenäsumutteita ynnä muuta tällaista fentanyyliä sisältävää liikenteessä. Ja olen kuullut, että ei välttämättä olisi todellakaan nähnytkään niin kuin orkkisfentanyyliä. Että, mä en noista furanyyliä näistä tiedä muuta kuin, että ne on helvetin vaarallisia kans. Ja näitä on tullut nyt niin paljon uusia, että mä en ole itse edes niin kuin pysynyt perässä. Että tuommoiset kaikki tutkariopiaatit ja tämmöiset kannattaa jättää pois. Et jos niin kuin on pakko vetää jotakin opiaatteja, niin sitten kannattaa todellakin jättää se fentanyyli kokonaan ajatuksena jo pois. Että ehkä tämmöiset ainoat, mitkä voi olla jollain tapaa edes turvallisia, niin on Suomi-apteekki tavara.
Että mä nyt halusin vaan varoittaa, että älkää, pysykää todella kaukana karfentanyylistä. Se on erittäin tuhoava ja on tuhonnut varmasti ja tulee tuhoamaan vielä, jos sitä mennään ottamaan ja nauttimaan. Ei mulla siitä se enempää. Tosi surullista, että ihmisen sanotaanko röyhkeydellä ja välinpitämättömyydellä ei ole rajaa, että toi on niin huhhuh. En tykkää. Pysykää kaukana. Hymähin vaan tässä, että sain 2 videota tälle päivää, että se on aika hyvä. Moikka moi! Olkaa varovaisia!